Huomenta. Tänään mä päätin, että mä menen salille näin heti aamusta, mutta nukuin tosi huonosti illalla. Siis mä en saanut unta ennen 2 tai vähän yli 2. Niin, mun kamerasta just loppui akku, mikä vähän ongelmoittaa tätä tilannetta tehdä tää video. Mutta mä nyt ajattelin, että mä teen tän tällä iPhonella ja että mä saan tän tehtyä. Mut joo, mun piti siis sanoa, että mä menen tänään salille. Mä ajattelin, että mä menen salille näin aamusta, mikä on uutta mulle. Mut mä ajattelin, että mä haluan oikeesti nyt aloittaa tän mun liikunnan ja oikeesti. Tää on ihan hullu, koska mä ei salille aamulla. Mut mä ajattelin, että mä ensin kyllä syön aampalaa ja näin. Ja sitten mä kävelen salille. Tuolla on aika harmaat kyllä tullut alkona, mut. Mä lähden salille. Mut ensin ruokaa. Mulla on puuro tuolla. Eli puuroa ensin ja sit salille. Yeah, let's do this! Mä nyt sit kuvaan tällä iPhonella, koska mä taas unohdin pistää sen lataa. Hyvä minä. Mut joo, kävin siellä salilla ja oli tosi hyvä. Siellä ei ollut ketään siellä naisten puolella, mikä oli ihan kiva. Sai olla ihan rauhassa ja vaan tehdä treeni. En tehnyt mitään paljon, vähän pyöräilin ja vähän juoksin ja näin. Joten ei mitään niinku hulluja treenejä tänään, koska ajattelin, että mä aloitan silleen aika iisisti kuitenkin, koska mä en halua mitenkään tapaa itteeni. Ja mun mielestä on hyvä vaan tehdä jotain edes. Joten mä kävin siellä. Nyt mun pitäisi hakea paketti vissiin, joka on tullut tonne R:lle. Pitäisi kävellä sinne. Se olisi niinku plääni. En kyllä jaksa yhtään, mut mä luulen, että mä tiedän mitä siellä on. Joten mä ehkä haluan käydä hakee sen asian. Niin pitää käydä hakea se. Muuten ei ole kyllä mitään tekemistä. Mä en luule, että mä teen edes blogipostauksen tänään. Voi olla, että teen kuitenkin, mutta mä vähän luulen, että mä en tee. Ihan vaan siksi, että en jaksa. Koska mun ei oo pakko. Mut joo. Joo. Tää on niinku mun päivä tänään. Mut mä oon kyllä tosi ylpeä, että mä kävin siellä salilla, koska mun on tosi vaikea lähteä sinne salille. Mä en tiedä miksi. Joku kertokaa, miksi se on niin vaikeet välillä. Mä kävin nyt hakemaan tämän paketin. Ja ajattelin, että voin avata sen tässä videolla. Mä siis pidän kättäni siinä, missä mun osoite on, koska mä en todellakaan halua näyttää sitä. Mutta mä ajattelin, että voisin näyttää, mitä tässä on. Tää paketti siis on tullut Bussadorilta. Jos te ette tiedä, mikä Bussador on, niin mä voin jättää linkit ton alle. Niin voitte sit tsekkaa. Siinä lukee Bussador. Se on siis... Joo, kattokaa sieltä. Niin että ajattelin, että katsotaan mitäs täältä löytyy. Mä jo oikeesti jopa tiedän, mitä täällä on, mutta ajattelin, että ehkä vois hauskasti. Jee! Okei. Interesting. Onpa jännä. Siis täältä tuli teetä. Jännä. Yleensä näistä tulee semmonen infolappu tai jotain. Jännä. Tai ennen on tullut, mutta eli tuli tämmösiä Liptonin teetä testattavaksi. Tässä on tämmönen Surprising Russian Grey tee. Nämä on molemmat orgaanisia. Organic. Joten cool. Nämä on nättejä. Kattokaa, siinä on sitten Inspiring Ceylon. Jee, teetä! Jos et tiedä, niin mähän juon tosi paljon teetä. Niin nää tulee todellakin käyttöön. Pitää pitää jotkut teepileet. Niin
saan kokeilla. Mut jännä, ettei tullut mitään infolappua, koska yleensä näissä oikeesti tulee semmonen jokunlainen infolappu ja semmoista. Mut nyt ei tullut. En mä tiedä. Jännä, mut tämmösiä tuli. Jee! Mä jätän kaikki linkit, semmoset asiat tonne alle, joten tsekatkaa ne. Okei, mä luin just jotain kommentteja Instagramissa ja niissä luki, että että tossa paketissa ei pitäisi edes olla sitä infolappua, vaan se löytyy vaan niinku sähköpostista, mikä mun mielestä ehkä on vähän jännä. Tai en mä tiedä, mä jotenkin tykkään siitä, että paketeista tulee joku infolappu, että tietää vähän niinku ne hashtagit, mitä pitää käyttää ja muutakin infoa, eikä se info vaan löydy jostain jostain sähköpostista. Mielestäni se on vähän tylsä. Mut no, ei voi mitään. Mä saan lukea sen sieltä ja sitten tehdä jotain postausta noista blogiin ja näin, joten no, ainakin on jotain blogattavaa. Joo, mä ajattelin nyt jatkaa Skandalin kattomista. En tiedä, ootteko te kattonut Skandaalia, Scandal, mikä sen nimi on. Mä rupesin katsoa sitä Viaplays ja mun mielestä se on ihana. Ja mä huomasin kans, että se kohta ei enää löydy Viaplaysta. Eli mun on pakko niinku katsoa sitä tämän kuukauden aikana. Joten pitää katsoa se. Se on ihan siika hyvä. Jos et ole kattonut, niin suosittelen katsoa. Joo, ja sit mä ajattelin varmaan syödä jotain, koska mä alkaa olemaan vähän nälkä. Koska mä en oo syönyt mitään silleen lounaan jälkeen. Ja kello on melkein 9. Hups. No joo, mä ajattelin syödä jotain ja sitten mä ajattelin ehkä tehdä tämän videon, leikata videon ja lukea vähän blogeja ja näin. Mut mä ajattelin, että päätän tämän videon tähän, koska ei mun elämässä tapahdu mitään niin järkevää enää tämän jälkeen. Mut nähdään ensi videossa. Ja niin, käykää kattoo mun blogi. Mä jätän tuon linkin tonne alle. Ja käykää tykkäämässä ja näin edespäin. Do it, menkää. Joo, mut me nähdään ensi videossa. Moikka!